Ville Koistinen, edellisen Blues-ottelun jälkeen 9 kamppailua sivussa loukkaantumisen vuoksi käytännössä koko helmikuu. Miltä se nyt on tuntunut, kun pari peliä sen jälkeinen alla? No ihan ok. Että olkapäätä vähän putsattiin ja imuroitiin pikkusen töhnään pois. Ja pikkusen siinä on tuntemuksia, mutta ei mitään isompia. Ja saanut taas luistella tuossa reilun viikon hyvin ja pelannut pari peliä, niin kun se tästä lähtee. Tuo kuntouttaminen on yleensä pelaajalle se kaikista vaikein osa-alue tässä harrastuksessa. Millä sinä pidit pään kunnossa tuon ajan? No mulle tuli pakko lepoa tietysti siinä vähän aikaa ja kotona lasten kanssa leikkimistä ja kaiken näköistä touhuilua siinä. Ja sitten luisteltiin kovaa ja reenattiin kovaa ja ei mitään sen ihmeellisempää. Nyt pari voittoottelua mukavasti alla. Torstaina Raumalla 2 maalia ja media uutisoi jo, että Koistinen heräsi. Kuinka tärkeitä itsellesi nuo hyökkäyspään onnistumiset ovat? No onhan ne tietysti aina tärkeitä ja antaa vähän itseluottamusta. Ja tämä kausi on kaikin puolin ollut vaikea ja sekava. Ja koitetaan tämä kevätkausi kunnialla hoitaa tästä loppuun. Ja nyt kun ollaan parannettu omaa peliä ja siinä on vähän jotain järkeäkin nyt, niin saadaan taputeltua tämä viimeiset viikot tästä ja ruvetaan rakentamaan sitten rauhassa uutta kautta ja edelleen uskotaan siihen parempaan huomiseen. Niin, mikäli en väärin laskenut, niin sulla oli tuossa 34 ottelun mittainen jakso, jolloin ne ei maaliteossa et onnistunut. Oliko se jollain tapaa vaikea jakso itsellesi? No joo, ei se nyt ollut niiden maalien kannalta kyllä, että tässä on tapahtunut kaiken näköistä, että palataan niihin asioihin sitten joskus, kun annetaan vähän pölyn laskeutua. Nyt kuitenkin Ilveksellä 3 voittoottelua alla, ensimmäistä kertaa muuten tällä kaudella. Kuinka tärkeää se on, että juuri tähän runkosarjan loppuun saadaan voittoja ennen noita vaikeita karsintoja? No onhan se tärkeää tietenkin. Joukkueessa on vähän itseluottamusta ja tosiaan ne karsintapelit on tulossa ja ei ole missään tapauksessa helppoja pelejä henkisesti ja varsinkaan, että kun siellä ei ole mitään muuta kuin hävittävää, niin ihan hyvään saumaan me ollaan saatu parannettua tätä pelaamista ja saatu tosiaan niitä voittoja, niin sitten kun tuo aurinkokin tuolta nousee vielä, niin jos pitää tästä. Näkyvätkö nuo voitot ja tuo kasvanut itseluottamus myös tuolla kopissa ja harjoituksissa? No totta kai se näkyy niin kuin kaikessa tekemisessä, että jos sä otat 10 peliä takki ja mikään ei onnistu, niin totta kai se näkyy niin kuin melkein joka päivässä tekemisessä sitten. Mutta sitten kun tulee voittoa ja se antaa aina uskoa ja vähän iloakin jätkiä kasvoille. Totesit tuossa, että peliin on tullut hieman järkeäkin. Mitä noin puolustajan näkökulmasta, mitkä asiat siellä kentällä ovat selkeimmin näkyviä, jotka helpottavat pelaamista, omaa pelaamista silloin, kun tuo viisikon kokonaisuus toimii? No avauspelaaminen ainakin ja tietysti ollaan koetettu keskittyä kaikkiin asioihin, että sekä ylivoimaa, alivoimaa, keskialueen pelaamiseen on niin kuin ihan kaikessa niin kuin mun mielestä tullut parannusta. Mutta se avauspelaaminen lähinnä, että oman pään lähdöt ja sillain, niin se nyt on tietysti pakille tärkeä juttu, että mihinkä sitä kiekkoa liikutetaan, ettei sitä paineta vaan lasien kautta keskialueelle. Niin. Kohta vastassa Blues. Se on ollut Ilvekselle varsin mieluisa vastustaja. Kaikki viime kauden kamppailut päättyivät Ilveksen voittoon ja tälläkin kaudella 3 pelistä 2 on kääntynyt Ilvekselle. Mikä Bluesista tekee teille niin mieluisa vastustaja? Joo, no, vaikea sanoa. Mä en ollut tuommoista tilastoa tiennytkään. En mä tiedä, onko siinä mikä mieluisa, että onko se vaan sitten ollut hyvää tuuria tai jotain, että silloin on sattunut osuu hyvä peli, mutta toivotaan, että tänäänkin kaivetaan voittoja ja jatketaan meidän, on tässä nyt 3 pelin voittoputki sitten, niin saadaan sitä edelleen lisää itseluottamusta. Tuossa Bluesin pelityylissä ei ole mitään sellaista, joka olisi pistänyt silmään, että sopii teille kuin nyrkki päähän. Ei siinä ainakaan, mä en osaa ainakaan sanoa nyt, että mikä siinä voisi olla semmoista, mutta no, ehkä sinne jotain sitten on, mikä sitten sopii meille.
varsin vähämaalisia nuo kaikki keskinäiset ottelut ovat olleet. Uskotko, että tänäänkin nähdään varsin vähämaalinen kamppailu? Vaikea sanoa. Toivotaan, että me saadaan tehtyä maali ainakin. Että se on meidän kuitenkin ihan selkeä ongelmakohta ollut se maalin tekeminen, kun katsoo tehtyjen maalien määrää, niin siellä on pitkälle 30 peliä, missä on tehty 0 tai 1 maalia, niin se on pirun vaikea voittaa pelejä, jos teet maksimissaan yhden maalin, niin toivotaan, että saataisiin tehtyä 4-5 maalia vaikka. Niin, kauden runkosarjan viimeinen kotiottelu tänään, varmasti kotiyleisölle halutaan vielä näyttää parasta Ilvestä ennen karsintoja. No ilman muuta halutaan.